lähtekää pois täältä. Yes. No niin, tervetuloa. Ollaan Karjaan voimalaitoksella, virallisesti Bilnässin voimalaitos. Ja kattokaapa tuonne mitä tuolla on. Siellä on spottia ja siellä on muureja. Paljon vesihaasteita. Me ollaan menossa sinne. Käytiin siis Karjaan parhailla PK-spoteilla lämpäämässä. Sen takia me tehdään saman tien kaikki biisteimmät haasteet. Ja vitsi, tää on muuten thumbnail-matsku. Topias on niin komea. Mitä sä teet? Otettiin heti tähän alkuun tälleen pikku sidequesti, kun ei ollut muistikorttia, mutta siinä me tajuttiin, että miksei mennä vaan ostaa muistikorttia, koska BVP on niin paljon massia. Mut hei, paras oikeesti tykkää tästä videosta, että saadaan paljon viewsseja ja paljon massia takaisin, koska muuten me vaan tehdään tappio. Alas. Niin, se on sen ymmärtää. Miten noi tekee tommosia hyppyjä ilman lämpöä? No, mut kai mun pitää vaan lämpätä. Turkulainen alkulämpä. Yes. Nice. Okej, välkomna här till bymarknaden här i Tammerfors. Vi har planerat idag att klättra lite träd och sen kan vi gå på cirkus. Och vad vi har här så här ser ni hela vårt utbud. Här kan man plocka och ta vad man vill. Här finns maskar, här finns grodor, här finns allt möjligt som man kan äta. Sen ska vi ha en jäkligt stor grillfest. Och det kommer att ske där så där. Där kommer vi att rulla och vi kommer att laga mat där. Det kommer att komma en kock från Billnäs bruk och kommer att vara jävla nice. Sen ska vi ta en tupplur uppe där på den där kullen. Och efter det så har vi allt klappat klart och så kommer julgubben. Tack så mycket. No niin, käytiin siis oikeesti tässä jo aikaisemmin vilkuilemassa ennen kuin tuli toi missioni, että piti käydä hakemaan toi kortti. Näyttää kyllä ihan hiton hullut spotilta. Turussa on niinku saman tyylinen spotti, missä me ollaan reenailtu jo monta vuotta, mutta tää on niinku melkein vielä crazympi. Se Turun muurit on vähän semmoset sammaleiset ja sellaiset liukkaat, mutta tää on niinku aivan täydellisen näköistä muurit. Mikä ennakkofiilis tästä spotista? On se vähän kuumottava, etenkin toi virtaus tossa. Ei halus ihan putoa jäädä sinne pyörimään. Ei hemmetti oikeesti. Ainoa tässä on just se, että me ei tiedä, kun tää on nyt sunnuntai ja tää on vähän niinku tää nähtävyysmesta. Täällä on aika paljon ihmisiä mennyt ohi ja tuolla hengailee muun muassa. Niin ei tiedä, että kuin herkästä täältä tulee häätö. Se varmaan selviää pian. Niin, kai tässä mennään sitten vaan. Siellä vaan ei voi mennä. Siis tää on kyllä niin unelmaspotti. Tässä on vaan vähän just se, kun jännittää vähän se, kun ei tiedä, että kuinka tässä saa olla. Niin on sellainen vähän kiireen tuntu. Mutta tässä on monia semmosia oikeesti kovia juttuja, mitä haluais tehdä. Kaikilla on melkein 2 vaatekertaa messissä, niin ei pitäisi holdaa yhtään sen takia sendaamista. Hyvä kun ländää, tuntuu vaan, kun toinen ottaa kädestä kiinni. Mulla tuli vähän liikaa, mä silleen, tossa on vaihtoehdot, että hyppää tohon, tai hyppää vitun pitkän tonne, tai yrittää pelastaa tähän. Mä gräpäsin vaan Petterin kädestä, molemmat meinas mennä veteen. Ihmisillä on oikeesti aika positiiviset reaktiot täällä näin. Joo, ja siis porukka niinku vaan kattoo ja vähän jotkut ehkä kuvaa ja... Onks kukaan edes sanonut mitään? Ei. Se on just, että ketään työntekijä ei oikein näkynyt. En mä tiedä, onks täällä edes hirveästi. Noissa kahviloissa varmaan joku. Tuntuu, että ihmiset on vaan silleen aika innoissaan. Jengi niinku pysähtyy. Aika monet on kuvannut tuolta noin niinku. Tuollakin on just jotain tyyppejä kuvailemassa. Ja ihan hyvä fiilis tähän mennessä. Se on kuitenkin, hei, kuulkaas, turvallisuus ennen kaikkea. Eli nyt otettiin tämmönen keppi. Testaa syvyys, depth checki. Myös parkourissa voidaan tehdä depth checkkejä. Okei, nyt tuli ensimmäinen valitushuuto. Mitä tää nopsaa? Vähän yli metri, joo. Joo, me lähdetään tässä pari minuutin sisään.
oli aivan helvetinmoinen hiihto. Siis sairain ländi, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mä menin niin kovaa, että mä olin menossa fronttiin. Ja sit viime hetkellä mä olin silleen, fuck it, mä en kastu. Et mä vaan menin jarrut pohjaan, semmonen kunnon suorilijalla oli hiihto siihen. Ai vitsi, sydän pomppas tollassa ländissä. Mä himmasin liikaa. Niin oli! Ei hitto! Se eka oli paljon chilli mitä mä luulin, mistä mä en laittanut oikein mitään tähän. Siis lähinnä ärsyttävää tällä hetkellä, koska toi oli niin sillä tosta äskeisestä hypystä mä sain jo niin paljon informaatiota, että mä olin silleen, että mä pystyisin tehdä tän koko paskan. Ja se oli se niinku goal. Niin se on niin ärsyttävää aina, että on tollainen paineistettu tilanne silleen, että pitää lähteä. Ja sit on just silleen niin lähellä, että sais jonkun jutun. Mut siinä kastui vaan yksi muuri, kesä kuivaa. Mulla on vaihtovaatteet mukaan. Mä haluaisin vielä nopeasti käydä tekemään ton haasteen kerran. Mulla on siis vaihtovaatteet mukaan. Nää on vähän turha ohuet nämä mun toiset kengät noin impaktikkaa se haasteeseen, niin mä halusin mennä näillä samoilla kengillä. Mulla on siis molemmat pohjat tällaiset kunnon reikä tossa pohjassa. Nää on imennyt vähän vettä, niin vähän on silleen epäoptimaalinen, mutta katsotaan miten nää kuivuu tässä hetken ja katsotaan. Mä en tiedä mitä tapahtuu, että tulis mun taas se ankle-tingi tossa. Ei vaan niinku lähtenyt tosta se hyppy mihinkään. Se oli ne märät kengät, mikä teki sen. Siinä oli tämän päivän yritykset, ei oo enempää vaatteita. Ärsyttää, koska tää olisi ollut niin nätti, mut mä annoin sille nyt sen mitä mulla tänään oli. Joo, näin se kävi. Se oli kunnon sendi. Lähdetäänkö pois ennen kuin tulee lisää huutoja? Miklas, miltä se näytti tosta toisesta puolelta? Mä oikeesti tyyliin luulin, että se lentää sinne päädelle tai jotain. Ihan hetken aikaa totta kai jo sellainen, että okei se lähtee päädellä, mut ei mulla tuntunut hetkenkään siltä, että mä olisin tullut sinne, koska mä sain siis jalan sinne. Mitäs se nilkka? Niin sen takia se nilkka vähän tuntuu. Sä tulit siihen... Ankle-tingi vaan. Niin, yhden jalan kunnon bounce. Ei hitto oikeesti. Vähän ärsyttää toi viimeinen, kun mä en siis tiennyt mitä siinä tapahtui. Tuntui, että lähti hyvin ja sit yhtäkkiä vaan silleen tuntui, että jalat vaan katos alta. Sitten kun katsottiin sitä klippiä jälkikäteen, niin siinä huomasi sen, että kun mä tulin siihen vähän niinku reunaa. Ja sit kun se on aika pitkä ja paljon eteenpäin, niin mulla oli iso noja eteenpäin. Ja sit vielä yhdistetään siihen, että vähän märät kengät, niin jalat jotenkin niinku slippas kokonaan pois alta. Mikä oli tosi outo tunne. Mut tosi hyvä seivi. Ei käynyt mitään, tuntuu kroppa ihan hyvältä. Mut toi on kyllä sellainen haaste, että ehdottomasti niinku menee aika kärkeä silleen semmosia unelmahaasteiden listalla. Ensi vuonna mulla olisi tarkoitus kuvaa sellainen isompi video niinku omista jutuista, niin subscribe! Et oo enää tervetulleet tänne Vilneesiin. Siis kuka toi oli? Se oli se äijä, joka kertoi videon alussa tästä paikan historiasta. Mitä saatana mä sanoin? Mä Lähtekää pois täältä! Mä kuvasin sun rekkariin, Ette oo enää, ette oo Me kuvannut tullaan sun mitään, kotiin. ette oo kuvannut mitään. Tää loppuu tää touhua, tää leikki loppuu nyt ja pojat lähtee nyt kotiin. Lähtekää nyt Kirkkonummeen vaan. Tää ei oo Täällä ei leikkimistä. hypitä. Just hyvä. Mitä tapahtui? Rander lähti hyppiin lippis päässä, tippui veteen, nousi vedestä ilman lippistä ja nyt tajuttiin tässä joku 20 minuuttia myöhemmin, että aha, niin, se varmaan jäi sinne veteen. BBB-videoissa jo saatana yksi pipo on hävinnyt veteen, yksi lippis. Niinku, mä voisin tehdä joku sellaisen, mun PayPal on tossa descriptionissa, niin sinne voi laittaa donation. Älä kuvaa, kun Julius vahtaa. Anteeksi. Ui hitto mikä kuva. Hei, jos sä tykkäsit tästä videosta ja jos tiedät tommosia mestoja, niin kommenttiin alas kerro meille tommosia kivoja mestoja, missä me voidaan käydä. Meillä alkaa tulla taas vähitellen video uudestaan, niin painakaa tilaa. Nähdään ensi videossa. Yes!